vähän tässä nyt alkaisi vähän laulujakin luikauttaa, kun eihän mä muista, että missähän muussa, eihän varmaan mistään muista autoista ole laulettu niin paljon kuin Sierrassa. Ja otetaan tästä nyt pari biisiä. Viikonlopuksi autoa etsiessäni otin lainaksi naapurin Sierran. Pikatiellä mä rekkapäin törmätessäni, kai törmäsin viimeisen kerran. Teuvo, ota meidät kyytiin. Teuvo, sun angliasi myytiin. Ja sitten vähän tätä tämän päivän Arttu Viskaria. Kesäkuun vuonna 86 meidän Sierra oli melkein uus. Faija tankkasi, mutsi pakkasi eväitä. On se jännä, että vaikka Sierra oli tuotannossa vaan 10 vuotta, eikä se käsitykseni mukaan missään vaiheessa ollut varsinaisesti ihan myyttitilastojen piikkipaikoilla, niin ihmeellisen muistijäljen se kuitenkin on. Mennäänkö me muuten tästä nyt vasemmalle vai oikealle? No vaikka ei väliä, ne on molempia. Mennäänkö tuosta vasemmalle, hitto kun... Kyllä oli muuten jumalauta pitkä toi kytkimen liike tuossa jalalla, kun sitä painoin. Tää Sierran jättämä muistijälki automiesten mieliin aika sillä tavalla aika ihmeellinen, kun eihän tää tosiaan niinku... käsitykseni mukaan tämä keskikokoluokassa, kun tämä kilpaili, niin silloin oli muistaakseni Toyota Carina ja muuta, niin ei tämä nyt varsinaisesti kai ollut niin kuin missään piikkipaikkoja hätyytellyt kuitenkaan. Mutta onhan tämä aika jännä tämän tuotannosta. Tuosta ei saa ajaa, työmaa jos alla. Saa. Saako ajaa? Saa. Uskallatko? Oho. Saa ajaa. Työmaa jo sallittu. No, katsotaan sitten. Joo, niin on tää niinku tämmönen tietty legenda, että tämähän nyt oli niinku... Ennen kaikkea sitten, kun tää tuli käytettynä, niin tämähän oli ennen kaikkea niinku maaseudun poikien tällainen niin sanottu ramirassi. Että muistan varsinkin, kun perheen kanssa käytiin Sierran seuraajalla tuolla Mondeolla. Jumalauta, kun ei meinaa tutkua tähän manuaalivaihteeseen. Ja tähän, niin käytiin perheen kanssa tosiaan, olisiko se ollut 90-luvun jotain loppua, niin käytiin Mondeolla tuolla Virossa automatkalla, lomamatka tehtiin. Ja sitten ajettiin sitä Pärnumaanteita, niin kyllä siellä aikamoisi Eesti poika päästeli, kyllä kauheita vauhtia päästeli siellä Pärnumaanteella sierroilla, takaveto sierroilla, että välillä oikein päätä niin kuin vähän huimas, että mitenhän tämäkin reissu päättyy. Niin jos keskiverrolta autoilijalta kysyttäisiin legendaarisia Fordin malleja, niin kyllä mä uskoisin, että Sierra tulisi ja monelle mieleen ihan ensimmäisten joukossa. Et edustihan tämä kuitenkin niin kuin monessa mielessä Fordin mallistossa ihan uutta aikakautta. Kyllä mä muistan itsekin vuonna, olisiko se ollut 83 keväällä. Mä olin tässä kansanopistossa. Suoraan sanottuna niin ketunlaisten alkio-opistossa preppaamassa itse, että jos mä lähtisin vähän jatkamaan opintoja, niin siellähän näitä kepulaisia maalaispoika-aktiiveja sitten oli kanssa viettämässä välivuotta, niin muistan yhden Vöyrin, niin sanotun Vöyrin maatalon poika, niin niiden perheeseen oli ostettu sitten Sierra. Se oli munanmuotoinen, se ihan se ennen faceliftia ja kyllähän se jumalattoman hienolta ja modernilta kyllä niin kuin näytti. Et kyllähän niin kuin Taunus, kun sehän oli ollut sellainen helvetin saippualaatikko, niin olihan tämä Sierra nyt ihan kuin jostain avaruusajasta. Sitten mä muistan 80-luvun lopulta tämän kasinohuuman ajan kanssa, niin siellä oli kaksi tällaista pankkihuijaria, tai mitä nyt oli näitä putsas pankkeja ja huijas näitä luottoja ja muuta. Nämä kaverit olisivat muistaakseni uusia sierroja, joilla aika löyhällä rahoituksella. Ja ne lähti ajaa saakeli niillä joka miehen luokkaa. Ja siitä oli sitten
paikallinen pankinjohtaja aikamoinen järkytys ja ihan syystäkin. Tässä Sierrassa oli kyllä jännä, kun siihen aikaan muut autot alkoi olla etuvetosi, niin tämä jatkui Fordin niin kuin Sierran tekemistä takatuupparina. Tämähän on muuten sitten, tämä on vuosimalli 1990, niin tämähän on tämmöinen facelift-malli. Oliko tämä nyt muistaakseni jonkunlainen toinen facelift, mikä sitten Sierralle tehtiin, niin tämänkin auto erottaa parhaiten sitten tummemmista takavaloista ja isommasta maskista tuossa ajovalojen välissä. Tällä pitäisi niinku huippunopeutta kelata 200 kilsaa tunnissa, mutta kyllä musta tuntuisi aika hurjalta tällä kokemuksella lähteä, vaikka tämä on kyllä ihan niinku varmaan teknisesti ihan niin huippukunnossa, että tämän paremmassa kunnossa auto ei voisi olla. Että tämä on siisti ja viimeisen päälle entisöity. Että Sierra oli aika jännä, että se tosiaan oli tuotannossa vain 10 vuotta, vuodesta 82 vuoteen 93, jolloin se sitten Mondeo korvas. Sen mä muistelisin lukeneeni aikoinaan, että näitä moitteita tuli heikosta suuntavakavuudesta, eikä näitä ajo-ominaisuuksiakaan kehuttu. Nyt on tietysti vaikea arvioida niitä ja verrata sen aikaisiin muihin autoihin, kun tämä on aika ainutlaatuista päästä tällaisella museorekisteröidyllä niin sanotulla vimpan päälle Sierralla kruisailemaan. Että äsken jo koin, että jarruthan on kanssa aika raskaat. Jousitus on, tuntuu niin kuin kohtuullisen mukavan pehmeältä ja samaten istuimet tuntuu aika mukavilta ja hyvin muotoilulta. Et vaikka nämä ajo-ominaisuudet nyt olisi mitä tahansa, niin eihän tämä nyt helvetti automaailman legendan hohdetta millään tavalla himmennä. Että kyllä Sierra ihan paikkansa henkilöautoilun historiassa on ansainnut. Että aikamoinen aikamatka täytyy kyllä sanoa, että tätä elämästä kyllä en ihan helposti unohda. Ei muuta kuin, tässä on muuten jumalauta vielä C-kasettisoitin, että ei muuta kuin sinne C-kasettia pesää ja Arttu Viskaria tai Leevi and the Leavisia ja laitetaan tässä vielä lopuksi sitten. Kiva kun muuten jaksoit katsoa taas tän Kaasujalan YouTube-kanavalta tänkin koeajon ja tervetuloa sitten seuraavankin kerran. Viikonlopuksi autoa etsiessäni otin lainaksi naapurin Sierran. Pikatiellä mä rekkapäin törmätessäni, kai törmäsin viimeisen kerran. Teuvo, ota meidät kyytiin. Teuvo, sun angliasi myytiin. Alipat, julipat.